antaa oivan tilaisuuden HML-kentälle, että pääsevät hyökkäyspään vaparilla jatkamaan. Manninen pyöräyttää, tulee keskustaa ja pistää pallon maaliin. 12.46 ja kyllä tämä peittopeli on varmasti sellainen, mikä täytyy ottaa huomioon. Meinaan Starkkia pyöräytyy sitten Junkkarinen ja Meskinen omaan sellaiset jalat, että jaksaa. Sitten lähtee Ukkonen ja nyt olisi 3-1 tarjolla. Laitia Salmi! Ja oli kyllä kerta kaikkia. Voi hyvänen aika, miten pojat saa siellä. Ja nyt kyllä tiikeripakka aukeaa siihen malliin. Nyt tuossa Aallolla paikka taas heittää ristisyöttöä jälleen, sieltä Lahti lukee peliä ja nyt Aalto tulee hienosti sieltä ja saa siellä jälleen rakennettua Manniselle paikan ja kyllä sieltä tulee sitten Salolta ja rangaistuslaukaus siitä tilanteesta. Tulee rauhallisesti käyttää kämmentä ja rystyä ja katsoa, että mihin suuntaan rupeaa vetoa tekemään. Sitten Manninen kyllä kävelee ja pistää miekan tuppeen ja pallon vasempaa ylähyllyyn. Kylläpä oli todella tyly Mannisen rangaistuslaukaus. Ja jälleen 40 sekunnin paine. Täällä on kyllä vieraat pistänyt taas sellaista mankelia käyntiin. Siekkinen ja tulee keskustaa. Lähtee! Oi, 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 oi! Kaapo Siekkinen ja hyvää iltapäivää ja Aleksis päivää vielä. Onpa hirvittävä pommi. Se näyttää ensiksi siltä, että otetaanpa löysiä pois ja sieltä lähtee kyllä niin tulinen. Ja se on kyllä niin parun alla ja yläkulmassa, että ohoja, mikä maali. Ja siipi aukee sieltä iskaan, jos tulee ja leipoo, jättää Starkille. Ja nyt se remeksi ei vieläkään osu ihan paikalleen, sitten käyttö Saloon. Ja Stark ja rohkea syöttö sieltä, Aarilla pääsee väliin. Siekkinen tulee sieltä, mutta hienosti jälleen tulee Graalun. Sitten Remes, 4 sekuntia! Ja Remes jatkaa sitä, mitä se on tehnyt koko kauden. Loistava veto ja se läpi menee. Ja näin on Aaltokallio pumpattu ensimmäistä kertaa läpi sieltä. Ja HML-kenttä rupeaa jälleen pyörittää Heikkinen. Ja menee sinne toimiston puolelle. Tarkkana pitää olla. Lahti tulee tarjoa tukea. Sitten keskustaa Mannisille. Vetopaikka ja kolmas maali. Jami Manninen 1-5. Ja kyllä Manninen, niin kuin sanoi ensimmäisen erän haastossa, että kyllähän näistä paikoista olisi mukava muutama tehdä, mutta tämä on jo sitten kolmas tälle illalle. Ja jälleen se kantti ja Loippo on kyllä siinä kantissa mukana, mutta Junkkarinen, Stugos, joukkue täysilukoisesti. Heikkinen, Manninen tarjoilee sinne ja voi herranen aika, mikä Mannisen syöttö. Lahti jatkaa tätä maalittelua, ilotteluaan. Ja rohkeasti lähtee tarjoamaan sieltä sitten Stugos päättää, että nyt mennään. Ja Manninen 3-1 vastaan tullaan. Manninen tarjoilee takatolpille ja sitten siellä onkin Roni Laasonen. 3 kertaa pääsee Roni Laasonen yrittää ja pistää sitten 7. kerran ja Manniselle tänään 3+2. Ukkonen. Ja jälleen sahataan Salmille vetopaikka ja oi oi mikä veto Markus Salmelta. Yläriman kautta sieltä Meijarin selkään. Kuisma pistää sinne Taskiselle ja Lahti nappaa sitä korkealla mailalla sen pallon siitä ja sitten siellä Manninen kumpeen. Nopeasti Taskinen Turku päästä pelaamaan, pistää Ukko. Oi, miten hienosti Kuisma laittaa! Alivoimalla 2-8. Vielä sinä pyrkii Kuisma toimittaa palloa ja Salmi ottaa sillä tärkeän peiton ja nostaa käden pystyyn. Ja näin Summeri tulee ja päättää ottelun. 2-8 lukemissa.